Niin no tämähän on semmoinen tapahtuma, kun siellä kylällä oli vähän semmoinen hyvännäköinen tyttö, mikä tiesi itse sen. Ja vähän semmoinen ylpeä, no kaikki kunnia hälle. Ja sitten siellä oli nurmikkotanssit siellä kylällä ja siellä oli vähän väkeä. Ja hän ei niinku tullut kyläläisten poikien kanssa sit lai vähän tanssiin, niin tulipa jostakin tämä nuori mies sitten ja haki reteesti tanssiin. Niin tuolta näkyy tuolta päältä sen kasvojen ilme, että kyllä minua nyt viereen kuulee, että ei tarvi olla kylän miehiä. No ei tiedä mitään pahaa ollut. Sitä löytyi yksi, mikä soitti mandoliinia, niin siinä sitten vaan tanssittiin. Tämä on kovasti tutun näköinen tämä mandoliinisoittaja. Joo, se on, mä tunnen sen aika läheisesti, kyllä. Kyllä, Niin vielä tästä, että tämä oli niin kuin, ei se sitä ylpeyttä ollut. Se oli semmoinen harrastus hälle, kun hän oli ihan mukava tyttö, mutta hän halusi vähän näyttää, että totta kai, kun vieras mies tulee kyllä joku. Ei se hamppari ollut, niin tuli tanssittaa. Kyllä mä sen ymmärrän ihan hyvin.